Tässä MTV-uutiset live. Tulevaa talvea, sitä odotetaan suurella mielenkiinnolla, mutta Pekka, tällä kertaa ei ehkä pelkästään sen takia, tuleeko hyvät hiihtokelit, vaan tämä energiakriisi, joka on Euroopan päällä, niin se vaikuttaa myös siihen, että millaista talvea toivotaan. Niin, toivotaan varmaan semmoisia, että tämä olisi kuva Suomenlahdelta vielä tuossa tammi-helmikuussa. Ja sehän voi olla periaatteessa, että on niitä semmoisia talvia ollut, että käytännössä läpi talven jäät on pysynyt jossain suunnilleen Perämeri- ja merenkurkkuosastolla. Muutama vuosi sitten oli tämmöinen. Sehän ei ole hirveän kiva talvi, mutta jos nyt ajatellaan, että ei tarvitsisi sähköllä esimerkiksi lämmittää taloa kovilla pakkasilla, niin toivotaan tätä leutoa talvella. Ja meillä on itse asiassa esimerkki, että miltä semmoinen säätyyppi näyttää. Nyt tässä on just päällä. Eli tässä tällä hetkellä? Joo. Tässä on tällä hetkellä oleva säätyyppi viikko eteenpäin. Täällä pyörii hillittämät matalapaineet tuossa Grönlanti, Islanti, Norja välillä. Ja siinä on voimakas lounaistuuli käytännössä jatkuvasti. Ja jos meillä olisi tämän tyyppinen säätyyppi kuin nyt, niin se talvi pysyisi suunnilleen Pohjois-Suomessa. Tuulivoimaa olisi jatkuvasti tarjolla, lämpötila plussalla. Ei meillä olisi mitään hätää tämmöisessä. Ja tältä se näyttää tämmöisessä minun grafiikassa. Et täällä matalapainetoiminta voimakasta ja kunnon lounaispuhallus ja lisää vettä tuonne vesialtaisiin. Tämä on se meidän unelma. Energiakriisin näkökulmasta no niin, olisi unelmatalvi. No, mutta vuoden aika ennuste on tullut. Joo. Miten pitkälle ikään kuin se kertoo? No, se kertoo koko talven. Ja se on aika epämääräinen. Yleensä meteorologit ei halua esittää koko vuoden aika ennustetta, koska se on epäluotettava. Ja se on niin epämääräinen, kun se summaa koko sen talven siihen yhteen. Mutta otat nyt riskin ja laitat maineesi peliin. No, se on tehdä, koska siihen talveen liittyy niin paljon mielenkiintoa. Mm. Ja, miten pitkään tämä, joka nyt on päällä, jatkuu? Sen näyttäisi jatkuvan kuukausennusteessa vielä, mutta heti tuossa niin kun, ensi kuun puolella, kun alkaa talvikuukaudet lähestyä, niin toi häviäisä meillä olisi keskimääräistä useammin tänne, voisi nousta niin kun korkeapainetilanne. Jos talvella on tämmöinen tilanne, niin se mahdollistaa sen, että meille tulisi välillä niitä heikkotuulisia kunnon pakkassäitä, eli se pahin mahdollinen tilanne. Se mahdollistaa sen. Mutta samaan aikaan tietysti vuoden aikaa ennuste näyttää, että meillä on vähän keskimääräistä lämpöisempi talvi ja näin poispäin. Mutta se johtuu myös ihan vaan siitä, että tuolla on keskimääräistä lämpöisemmät merialueet tuolla. Ja itse luotan semmoiseen asiaan vuoden aika ennusteessa, kun tämmöiset isommat jutut, mitä ne mittaa, ja niitä on Euroopan alueella kaksi, mitä kannattaa seurata. Toinen on North Atlantic Oscillation. Se ei ollut se NATO. Ei. NOA. Ja se kuvaa sitä, että mikä on Islannin ja Kanariasaarten paineero. Ja se näyttäisi, että täällä olisi ehkä taipumusta vähän enemmän korkeapaine kuin matalapainetoimintaa. Sitten on tämmöinen kuin East Atlantic Pattern. Ja sekin näyttäisi siltä, että täällä voisi olla tavallista useammin jotain korkeapainetoimintaa. Ja onhan siellä vielä tämmöinen European blocking, ja siinäkin oli vähän semmoista merkkiä, että sitäkin voisi olla. Ja se voi myös tarkoittaa sitä, että tämä korkeapaine lähtee sitten tänne välillä Itä-Eurooppaan Suomen päälle. Ja tämä on kyllä, jos näin käy, niin se on aika paha, ja tämä vuoden aika ennuste kertoo, että siihen ehdottomasti pitää varautua. Okei, eli todennäköisempää on tämä skenaario, että korkeapaine tulee ja on kylmä ja tuuleton talvi, kuin se tilanne, mikä tällä hetkellä on päällä. Joo. Okei, winter is coming. Niin kuin. Winter is coming. Ja varaudutaan siihen, mutta tietysti MTV-uutisissa päivittäin säätietoja ei katsota aina vain puoli vuotta kerralla eteenpäin. Kiitos Pekka näistä tiedoista. MTV-uutiset live kohta uusin aiheen nyt hetkeksi näkemiin.